Moro kaikille! Mä olen niin iloinen, että sä olit Kiislan niin luotettava. Kiitos, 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 kiitos. Ja ole hyvä siitä sunkin petsistä. Ja mä oon vähän avannut, kun mä sain sulta sen vaihtopetsin. Mä haen sen kuoren. Niin se on tällainen. Mä vähän ylöspäin. Niin mä avasin tän, mut sit siinä luki vidis. Mä olin silleen... Ai. Sitten tollainen hieno postimerkki. Ja sitten... Joo, eli tällainen. Aloitetaan. Kirja, luetaanpas se. Moi, oli kiva vaihtaa sunkaan. Vaihdetaan uudellekin. Tässä se petsi, jonka kovasti halusit. Sydämellä Kiislan. Toi petsipaketti on vähän outo, koska ei ollut teippiä. Ei se mitään. Tai no, minkä alainen se on. Kiitos hienosta siitä. Okei, sitten mä sain tällaisen paketin. Tää on vähän sen huimista tehty näköjään. Avataan se, paitsi että sä laitat tietenkin tuplasolmu siihen. Hieno petsi, kattokaa, eiks oo söpöö? Mä oikeesti rakentan niin söpöö. Moi kaikki, mä olen se petsi. No joo. Voi pakko aukasta se. Kiitos tosi paljon tästä petsistä. Kiitos tästä hienosta kirjeestä. Kiitos tästä hienosta postimerkistä. Kiitos, että olit luotettava. Kiitos kaikesta. Vaihdetaan toistakin. Joko. Vasta kommentti. Kiitos.